No niin, hyvää iltapäivää kaikille ja tervetuloa kolmannelle ammattiopisto Lappian järjestämälle koulutusalasafaarille. Minun nimi on Elinor Zöpman ja työskentelen ammattiopisto Lappiassa silta siirtymät maahanmuuttajien urapoluilla hankkeen kouluttajana. Silta-hankkeen lisäksi näitä koulutusalasafareita koordinoi JOOK, jatkuvan oppimisen ja osaamisen kehittämishanke, sekä ÄRM, Kemi-Tornio-alueen äkillisen rakennemuutoksen kehittämishanke. Ja näillä koulutusalasafareilla on tarkoitus tarjota ajantasaista ja ajankohtaista tietoa eri aloista, opiskelusta eri aloilla sekä eri alojen työllistymismahdollisuuksista. Ja tänään meillä on esittäytymisvuorossa elintarvikeala sekä kalatalousala. Ja molemmat esittelyt kestävät puoli tuntia. Eli aiemmista safareista poiketen pyytäisin, että esimerkiksi tämän elintarvikealan esityksen aikana esittäisitte kysymykset tämän esityksen aikana. Eli joko avaamalla mikrofonia tai sitten tuohon viestikenttään tai chat-kenttään, niin minä voin sitten sieltä ne esittää. Ja tämä esitys tallennetaan. Se löytyy myöhemmin sitten täältä koulutusalasafareiden tapahtumasivulta. Ja pitemmittä puheitta annan sitten puheenvuoroa tuonne elintarvikealalle. Meillä on siellä osaamisala vastaava Sirpa Heinonen Koskela ja lehtori Kristiina Pääkkö. Olkaa hyvä. Kiitos. Täältä lähdetään. Eli täällä ollaan ja aloitellaan ensinnä pienellä diakollaasilla ja sen jälkeen siirrytään katsomaan noita meidän tiloja, että missä sitä oikeasti opiskellaan. Eli joo, minun nimi on siis Sirpa Heinonen Koskela ja mä esittelen nyt alkuun tätä meidän osaston, mitä meillä oikein täällä on. Ja tämä meidän koulutus on siis, vähän, mitenkäs se nyt se meni vähän piilaaksi. Mun pitää nähtävästi panna pois tuosta esitystiemuodosta tämä. No, apua. No, olkoon tuolla tavalla. Näyttää ihan hyvältä, Sirpa. Niin. No, hyvä, kun mulla näkyy semmoisena kaksiosaisena. No niin, eli meillä on täällä tämmöinen elintarvikealan perustutkintokoulutus, jossa meillä on nämä kaksi koulutusalaa, elintarvikkeiden valmistaja ja leipurikondiittori. Lisäksi meillä on sitten mahdollisuus suorittaa ammattitutkintoja, eli leipurikisällin ammattitutkinto tai kondiittorikisällin ammattitutkinto. Ja oikeudet meillä on myös leipurimestarin erikoisammattitutkintoon ja kondiittorimestarin erikoisammattitutkintoon. Ja meillä täällä nämä tutkinnon osat, mitä meillä tässä perustutkinnossa suoritetaan, niin tässä on nyt nämä pakolliset tutkinnon osat. Eli täältä löytyy leipurikondiittorin perustutkintoa suorittavat, niin kaikki suorittavat tuon elintarviketuotannossa toimiminen, jonka laajuus on 35 osaamispistettä. Ja opintoihin kuuluu myös tuo leipomoalan prosessien ohjaus ja käynnissäpito, ruokaleipätuotteiden valmistus, kahvileipätuotteiden valmistus ja konditoriatuotteiden valmistus. Ja nämä on kaikki pakollisia. Eli siihen ei sitten kovin paljon näitä valinnaisia mahdu, että siihen tulee kaksi tutkinnon osaa, sitten on valinnaista. Elintarvikkeiden valmistajalla on taas pakollisia on nämä elintarviketuotannossa toimiminen, joka on sama, olkoon sitten leipurikondiittoriksi tai elintarvikkeiden valmistajaksi kouluttautumassa. Ja sitten on pakollisena tuo elintarvikeprosessi ja ohjaus ja käynnissäpito. Sen jälkeen sitten opintoja voi suunnitella, että miten haluaa. Eli täältä näitä valinnaisia tutkinnon osia, tässä on osa niistä. Ei ole suinkaan kaikkia, mutta osa kirjattiin tähän. Eli täältä löytyy nyt näitä, että meiltä käydään monesti työssä oppimassa ulkomailla, paitsi nyt tietenkin korona on pistänyt kapulaa rattaisiinsa ja nythän ei tiedä sitten, miten tämä tilanne kehittyy, mutta että toivottavasti vielä pääsemme, niin, tai opiskelijat pääsevät ja totta kai me itsekin,
niin tuonne kansainvälisille markkinoille. Eli työssäoppijat voivat ottaa, mitkä tässä esiintyy nämä kaksi, että voi ottaa elintarvikkeiden valmistajana kansainvälisessä ympäristössä tai kansainvälisessä työympäristössä toimiminen tutkinnon osa. Nämä on valinnaisia. Ja sitten on, koska meillähän on paljon kilpailutoimintaa, että Kristiina Pääkkö luotsaa kilpailijoita ja he ovat, meillä on monena vuonna osallistunut näihin ja hyvinkin ovat sijoittuneet ja ovat päässeet ihan finaaliin asti ja ihan kakkos-kolmossijoille Suomen parhaista leipurikondiittoreista opiskelijoista, niin meillä on tämä leipomoala erikoistuotteiden valmistus on, ja sitten tuo huippuosaajana toimiminen on niitä tutkinnon osia, joissakaan niihin valmistaudutaan. Jos ei ole sitten oikein tällainen erikoistuotteiden ja tämmöinen niin sanottu näpertelytyö ja tarkkatyö oikein itselle soveltuva, niin haluaisi mennä vaikka isoon leipomoon, eli tämmöisiin teollisuusleipomoihin, niin täällä on mahdollisuus sitten ottaa myös semmoisia tutkinnon osia, jotka suuntaavat sinne. Eli leipomotuotteiden pakkaustoiminnot on yksi esimerkki niistä. Ja meiltä valmistuneista opiskelijoista on paljon suuntautunut myös ihan yrittäjiksi. Tässä 2 vuotta, vai tuleeko siitä jo 3 vuotta, jos tämä vuosi otetaan lukkuun, niin valmistuneista esimerkiksi 3 on perustanut yrityksen. Ja niitä on useampana vuonna valmistuvista opiskelijoista on aina jokunen lähtenyt yrittämään ja ihan lähtenyt joko kotileipomoon tai sitten ihan niin kuin nyt nämä viimeisimmät, niin on perustanut oman leipomokonditorian ja toinen on sitten pitopalvelun perustanut. Niin sillä tavalla on sitten myös mahdollisuutta sitten tämä yritystoiminnan suunnittelu ja yrityksessä toimiminen valita. Elintarvikkeiden valmistajana, jos lähtee siihen kouluttautumaan, niin täällä on sitten näitä valinnaisia tutkinnon osia, että mihinkin haluaa suuntautua. Esimerkiksi Hastille voi mennä tuota kalatuotteiden valmistusta opiskelemaan. Että nämä on hyvin pitkälle työssä oppimisena, koska meillä nämä ryhmät on yleensä pieniä, niin sen takia ne tehdään työpaikoilla. Tai sitten vaikka kasvis-, marja-, hedelmätuotteiden valmistus, niin voidaan mennä vaikka Polaarikaan tai Outinen potaattis tuonne Haaparannan puolelle. Tai sitten jos kerta on joku vaikka konvehtien valmistus tai vaikka Tornion Lapparin oluen valmistus, niin voisi valita tuotekohtainen elintarvikkeiden valmistus tutkinnon osa. Ja muitahan täällä on sitten valmisruokatuotteiden valmistusta ja elintarvikkeiden myymällä toiminnot ja vaikka tuo ilmastovastuullinen toiminta. Ja nämä huippuosaajana toimiminen, yritystoiminnan suunnittelu ja yrityksessä toimiminen, nämä ovat myös valittavina. Että ristiin voidaan valita näistä leipurikonditori- ja elintarvikkeiden valmistajakoulutuksista. Opinnot yleensä aloitetaan niillä pakollisilla opinnoilla ja siitä sitten edetään, niin kun asiat varmistuu, niin sitten edetään niihin valinnaisiin opintoihin. Ja nämä vaihtelevat vähän vuosittain, että miten ne jakaantuvat eri vuosille, että siitä en pysty sanomaan. Vasta silloin, kun opiskelijat tulevat, niin meillä on silloin suunnitelmat on valmiina, että niin miten tässä tänä vuonna opinnot menneet. Eli ne suunnitellaan kyllä ihan, että jokaisella on joku jakso, mihin pystyy osallistumaan. Opinnot kestävät keskimäärin 3 vuotta, silloin kun ei ole aikaisempaa tutkintoa pohjalla. Ja sitten, jos kerta on aikaisempi, niin se on yleensä 2 vuotta. Riippuen nyt tietenkin henkilöstä, että missä sitä minkälainen tausta on sitten niihin osaamisiin. Ja osatutkintoja ei yleensä suoriteta, että ne on vähän hankala niin kuin täällä työllistyä niillä osatutkinnoilla, että kaikki tähän mennessä ovat ottaneet kokonaisen koulutuksen, mutta sekin on mahdollista, jos haluaa ja työpaikkoja löytyy.
Ja viimeisenä asiana vielä tästä kavalkaadista otan sitten nämä jatko-opinnot. Eli kun on valmistunut leipurikonditoriksi tai elintarvikkeiden valmistajaksi, niin ne ammattitutkinnot ja erikoisammattitutkinnot on niitä, mihin voi kouluttautua tai jatkokouluttautua, mutta sitten voi tietenkin lähteä opiskelemaan bio- ja elintarviketekniikan insinööriksi Seinäjoelle, Helsinkiin, Turkuun tai Hämeenlinnaan. Tai sitten lähteä yliopistoreitille, eli filosofian maisteri elintarvikekemiaa tai elintarviketieteiden kandidiksi tai maisteriksi, jotka opinnot myös on Helsingissä. Sellaisia täältä. Ja kysymyksiä saa laittaa tässä nyt tai sitten tuolla, kun lähdetään kiertämään. Eli Kristiina ottaa nyt sitten johdon tähän asiaan, että mitäs nyt? Yritän. Kristiina, nyt ei ääni kuulu. Laitatko mikrofonin vielä päälle? Laitetaanpa kaikkia nappuloita. Kuuluuko nyt? Joo, nyt ääni kuuluu ja pikkusen on pieni tuo näkymä. Selvä, vähän saatko... pätkiä, kun täällä ollaan täällä pitäisi. Nyt ei valitettavasti vielä... Näytön jaan pois sieltä päälle. Eikö nyt näkyy isompi kuva? Joo, nyt näkymä on hyvä ja näyttää siltä, että sinun äänikin kuuluu aivan hyvin. Selvä. Yes. Eli saatiin jako tuota pois ja tuota, nyt päästään leipomoon sitten sisälle. Eli tässä ovenlaajassa meillä oli täällä oivomerkinnät. Miten on saatu pisteitä, ja täällähän lukee meillä ovessa näin, että tästä ovesta ainoastaan työvaatteilla. Eli me on pukeuduttu niillä vaatteilla ja niillä säännöillä, kun elintarvikeala määrää, ja tämän näköistä on meidän tila, kun tullaan työsalle. Eli me hankitaan ensin työvaatteet opiskelijoille, ja ne on meidän pakolliset 160 suurin piirtein on vaatteet. Ja sitten meillä on tässä myös pakolliset kirjat, mitä me tarvitaan työsalitoiminnassa, ammattiaineiden opiskelussa sitten. Ja nämä on noin 100-150, vähän riippuu, että minä vuonna mistä saadaan hankittua. Mutta tämän näköinen on meidän tila. Täällä on hyvin hiljaista tällä hetkellä, normaalisti ei ole tämmöistä toimintaa. Eli lähdetään liikkeelle täältä. Jokaisellahan meillä on kotona tämmöinen pieni reipas kaulauskone, mitä lähdetään liikkeelle. Eli saadaan vähän niin kuin näppärämmin taikinaa kaulattu. Mulla on tämmöinen kotona, toivottavasti teilläkin. Sitten mennään täällä eteenpäin, niin täällä on meidän wienerlinja. Opetellaan vähän niin kuin reilumpaa wiener-taikinan tekemistä, ajetaan täältä terien läpi. Ja tänä päivänä, kun on ollut laskiaispullapäivä, niin on saatu pöytätilaa paljon tyhjennettyä, niin täältä löytyy erilaisia teriä, että saadaan kone tekemään sitä työtä. Ja sitten kun käännytään tänne
uuniin päin, niin täältä laajasta löytyy meidän rieskauunit. Sitten meiltä löytyy täältä keskeltä pinnanvaunu-uuni. Ja kun aukaistaan uuni, niin yhteen... Tätä mulla ei ole kotona. Eli saadaan tänne tämmöinen uunipinna. Ja käytetään matemaattista ajattelukykyä tässäkin sitten suoraan opiskelussa. Että jos yhdelle pellille menee 20 pullaa, niin 20 peltiä yhdellä kertaa, niin montako pullaa tuli paistettua sitten yhdellä paistolla. Eli matematiikkaa tulee heti sitten niin kuin käytännössä opiskeltua. Sitten meillä on täällä tämmöisiä vaihtolämpökaappiohjelmoijaa iltapäivällä valmiiksi. Pannaan tuotteet sinne, ne on jäisiä. Niin kello-ohjauksella saadaan sitten säijettyä tuotteet aamulla, kun leipurit tulee 4 aikana töihin, niin saadaan ne heti paistoon. Eli saadaan säästettyä sitä kallista yötyöaikaa ja kustannuksia saadaan sitten tasattua. Eli eletään niin kuin täysin työelämässä eletään. Sitten tätä löytyy meidän Arina-uunit. Tämä on meidän viimeisimpiä hankintoja. Ja täällä on taas sama homma, että uuniin mahtuu 6 peltiä kerralla. Yhdelle pellille se 20 pullaa, niin montako pullaa paistuu sitten kaikissa 4 uunissa yhtä aikaa. Ja nämäkin on myös digitaaliohjaukselle, eli joka aamu, kun tullaan, me tullaan opiskelijoiden kanssa vasta 8, mutta kun leipurit aloittaa päivän 4:30, niin täällä on uunit kaikki valmiina, niin me saadaan heti pukata tuolta nostatuskaapista tuotteet tänne paistoon. Sitten jatketaan matkaa. Täällä on kaiken näköistä konetta ja vempainta, on ruisleivän repijää. Ja sitten meillä on ihana katsoa tätä ulkoilmamaisemaa täällä. Mutta täällä meiltä löytyy tämmöinen niin kutsuttu möhköfantti. Eli meidän sämpyläkone, ihan siis teollisuuskäyttöön tarkoitettu. Eli saadaan prosessioppimista aikaiseksi tällä. Ja tämä tekaisee 3000 sämpylää tunnissa. Ja tässä on sitten se, kun vauhtia säijetään, niin hihnan päästä tipahtelee sämpylät. Eli saadaan tavaraa nopeasti tuoretta, ei tarvitse tehdä pakasteen kautta mitään. Eli jos ajatellaan, että kenelle tämmöisen leipurikonditoriopinnot sopii, niin sopii tosiaan tällainen, että joka tykkää hoitaa koneilla asioita. Tässä on tosi paljon koneiden käyttöä. Opetella kaikki näin käyttämään ja ajamaan vain konetta, mutta on sitten mahdollisuus, näytetään tuossa vähän myöhemmin noita meidän taiteilujuttuja, niin on myös niitä sitten mahdollisuus käsitaiteille. Sitten jatketaan matkaa. Täällä meillä on pikapakastin. Eli saadaan tuotteet nopeasti jäävytettyä, pakastettua. Saadaan -37, ihan niin kuin tuosta noin vaan. Tämä on myös tätä digiaikaa. Eli eletään hyvin tehokkaasti. Sitten vaihdetaan suuntaa. Sirpa yrittää minun tulla selän takana, ettei vaan osu missään vaiheessa kameraa, niin täällä on sitten se meidän käsitekemisen puoli. Eli täällä meillä on tänä päivänä tehty muun muassa suklaata. Täältä löytyy meidän kermanvaahotuskonetta. Meille tämmöisiä ihan niin kuin tuttuja juttuja. Täällä meillä on suklaakone ollut lämpimänä. Tänään on tarvittu sitä. Sitten löytyy täältä käsillä tekemistä jäätelökonetta, aivan huippuvehkeitä ja kaikki mitä me tehdään aina asiakkaille. Eli meillä on täällä tilausseinä, tuotteita otetaan vastaan mahdollisimman paljon ja niiden puitteissa tietenkin mitä pystytään tekemään opiskelijoiden kanssa. Oliko Sirpalla tässä jotakin tähän? Joo, ihan, että niin, sitten meillähän niin opiskelijat menee työssä oppimaan, että mitä tällä alueella on, niin näitä leipomopuoleja on vaikka Karkiainen, Muukkitupa, Patserin myymälän leipomo, Pullajussi, Laatupakari. Ja elintarvikkeiden valmistajien työssä oppimispaikkoja on ne Outinen, Polarika, Meän liha, Arctic Ice Cream, Tornion Panimo, Hasti. Tässä nyt
mitä mieleen tulee. Eli alueelta löytyy paljon työssäoppimispaikkoja, joissa pystyy harjoittelemaan. Täällä me eletään sitten jamiksissa ja vakkausmerkinnöissä, eli meitä velvoittaa täysin sama laki, mitä kaikkia muitakin oikeita elintarvikealan yrityksiä. Eli meidän täytyy tehdä pakkausmerkinnät kaikille tuotteille, osata merkitä sinne ravintoarvot. Oi, siellä oli hyvin lyhyt pakkausmerkintä, mutta kaikki mitä pitää tuotteesta löytyä, niin täytyy löytyä myös meidän tuotteista. Nämä menee ihan oikeasti kaikki suoraan myyntiin ja niihin tilauksiin käyttöön kaikki. Eli tämän näköistä on meidän täällä työtilassa. Ja nyt me pistetään teille sitten pyörimään semmoinen lyhyt videonpätkä, missä te näette, että mitä oikeasti me ollaan tuolla työsalissa työskennelty ja valmistettu asiakkaille. Mie pistän täältä mikin kiinni, niin Sirpa pääsee jakamaan sitten seuraavan pätkän. Oliko Sirpa videossa ääniä? Nyt ei toistaiseksi ainakaan kuulu vielä. Nyt kuuluu, kiitos.
Siinä oli meidän esittelyvideo. Ja näin tältä meidän alalta tosiaan voi sitten valmistua. Ne leipurikondittori, niin nehän voivat työskennellä sitten erilaisissa leipomoissa, teollisuusleipomoissa, konditorioissa, paistopisteissä, kahvilakonditorioissa ja voivat olla niin pakkausvalmistus- tai myyntitehtävissä. Ja ammattinimikkeinähän heillä voi olla sitten taikinantekijää, ylöslyöjää, leipuria, paistajaa tai kondiittoria. Elintarvikkeiden valmistajat niin erilaisissa elintarvikealan yrityksissä tai elintarviketeollisuudessa tai sitten elintarvikkeiden tukku- ja vähittäiskaupassa voi olla valmistus, pakkaus, varastointi, lähettämö tai myyntitehtävissä. Ja valmisruokia tekemässä, että ne elintarvikealan yritykset, elintarviketeollisuusyritykset, ne voi olla valmisruokia tekeviä, kalatuotteita, juomia, makeisia, kasvis-, hedelmä- tai marjatuotteita tekeviä yrityksiä esimerkiksi. Mutta nyt olemme valmiita vastaamaan vielä kysymyksiin, jos meillä on 3 minuuttia aikaa. Nouseeko osallistujilla kysymyksiä? Täällä kommenttikentässä ei kysymyksiä ole, mutta täällä kehutaan hyvää ja visuaalista esitystä ja myöskin sitä, että oli tosi hyvä ja kertova esittely, jota olisi aivan huippua näyttää peruskoululaisten opoinfoissa tai taide- ja taitoaineiden opettajien tunneilla. Ja kiertoon huutomerkkien saattelemana. No se hyvä, vaikka vähän sekoitiin tuossa alussa. Ei mitään. Asiaan. Oikein hyvin. Sujuvasti meni nämä vaihot, ei mitään haasteita. No Jaana täällä, niin mä voisin yhden asian sanoa, että tuo oli aivan huippua nyt, just kun nyt mä itsekin tässä listasin, kun te listasitte aivan mielettömän määrän ihan niitä yrityksiä tai missä työskentelee. Niin se oli niin kuin mun mielestä tässä tosi hyvä, että mä ajattelin, että siinä on myös semmoinen yksi varmaan yhteistyön paikka, että niin kuin ne yrityksetkin, että pistäkää nyt ihmeessä niillekin linkki tähän, että tämmöisen voi katsoa ja heät on mainittu tässä. Että tosi hyvä Kristiina ja Sirpa tämä oli nyt. Kiitos. Kiitos Jaana ja Satu-Marialla vielä. Heitätkö pikaisen kysymyksen? Joo, kiitos. Oli tosi mielenkiintoinen esittely. Tuossa teillä on paljon siellä koneita ja laitteistoja. Onko teillä vielä jotakin, mitä teiltä sieltä puuttuu? On. Meillä on toiveensa saada mehun käsittelylaitteisto tänne. Pystyttäisiin erilaisia juomia tekemään. Okei. Hiilihapotuslaite ja pastorointilaite siihen näiden jatkoksi. Monipuolistaisi vielä entisestään tätä meidän alaa. Ja oliko ne leijona, kun olitte tehnyt leijonaleivoksia, niin oliko se joku tämmöinen tulostussysteemi? Joo, se on tulostus. Eli siinä elintarvikeväreillä tulostetaan tämmöiselle sokerimassa pohjalle. Joo, kiitos. Ja niitähän voi käydä vaikka tilaamassa, kun tulee aukastaan nettikauppa, niin lähettää oman valokuvan tai tyttären tai pojan tai miehen valokuvan. Vai niin, se piti vielä kysyä, että minkä verran te otatte tilauksia ulkopuolelta? Vai teettekö te pääsääntöisesti tuohon meidän omaan kahvioon? Tilauksia otetaan aina mahdollisuuksien mukaan. Niin paljon kuin vaan niin pystytään tekemään, mutta joissakin vaiheissa menee hanat kiinni, että nyt ei enää pystytä ottamaan tilauksia vastaan. Okei, kiitos. Kiitos vielä tosi paljon Sirpa ja Kristiina. Oli kyllä ihan mielettömän mielenkiintoinen esitys. Mennään eteenpäin sitten kalatalousalan esittelyyn ja kalatalousalalta meillä
on tämmöinen yhdistetty esitys ja meillä on siellä osaamisala vastaava Petteri Lepistö ja sitten Petterin jälkeen tuntiopettaja Ilkka Mäki. Ole hyvä, Petteri. Joo, nyt varmaan kuuluu ja sitten näkyykö. Ilmeisesti tällä hetkellä ei näy, mutta jos kohta näkyisi. Eli semmoinen kuin kalatalouden koulutukset. Joo, kuuluu ja näkyy. Lappia, niin minäpä vielä kokeilen saada tuon koko näytölle. Eli näkyisikö nyt ihan koko näytöllä se kalatalouden koulutuksen? Kyllä näkyy. Hyvä. Eli esittelen itseni. Olen Petteri Lepistö täältä Kemiistä. Tällä hetkellä puhun meidän laboratoriosta. Ja olen tässä sitten kalatalouden koulutuksessa täältä Kemiistä käsin, niin osaamisalan vastaava ja opettaja. Ja meillä tämä esitys on kaksiosainen, sillä että se Ilkka sitten kertoo täsmällisemmin sieltä Muonion päästä vedettävästä kalastusopaskoulutuksesta, ammattitutkinnosta. Ja me yritän vähän sitten laajemmin kertoa tästä kalatalouden koulutuksesta ja sen tutkinnoista. Eli minun esityksen sisältö on tämmöinen, että siinä on tämä kalatalouden osaamisalaa ja sitten näitä tutkintoja, mitä erilaisia on. Ja sitten käyn vähän tarkemmin tuota perustutkintoa ja siinä sitten näitä tutkinnon osia työpaikkoja ja yritän vähän sitä ammattia kuvata, minkälaisia työtehtäviä siinä on. Ja siinä samassa yhteydessä sitten vähän viittaan noihin ammattitutkintoihin. Sitten lyhyesti esitän oman näkemyksen, että kenelle koulutus soveltuu ja miten koulutuksen hakeutuminen tapahtuu. Kalatalouden osaamisalaan kuuluu kolme erilaista tai eritasoista tutkintoa. Eli siellä on perustutkinto, ammattitutkinto ja erikoisammattitutkinto. Näissä nimikkeissä on tapahtunut vähän muutoksia ja tulee tapahtumaan taas muutoksia perustutkinnon osalta varmaan 2 vuoden päästä, kun tämä uudistuu tämä perustutkinto. Mutta siellä on perinteisesti ollut nämä, mitä siellä on tälläkin hetkellä kummassakin perustutkinnossa ja ammattitutkinnossa. Eli kalastaja, kalanviljelijä, kalastuksen ohjaaja, joka on perustutkinnossa, niin sitä vastaava löytyy tuolta ammattitutkinnosta tuommoinen kuin kalastusopas. Eli kyse on kalastusmatkailussa toimimisesta. Ja sitten sitä löytyy vielä tuommoinen kolmas taso kuin kalatalouden erikoisammattitutkinto. Meillä on tuohon järjestämislupa, mutta me ei tällä hetkellä järjestetä koulutusta. Jos tuosta on kiinnostunut, niin voi olla minun yhteydessäni, sitten katsotaan sitä tapauskohtaisesti. Tuo on näistä tutkinnoista uusin ja semmoinen oikeasti jo aika harvinainen. Mutta käydään nyt perustutkintoa sitten niin enimmäkseen tässä minun esityksessä läpi. Ja Ilkka sitten tästä käy tuota kalatalouden ammattitutkintoa ja kalastusoppaan koulutusta enemmän. Ja meidät löytää Instagramista tuommoinen kuin Lappia Fishing tai sitten Lappia Kalatalous. No, mitä eroa näillä perustutkinnolla ja ammattitutkinnolla on? Vastaan sen takia, kun se varmasti monia hämmentää, että siellä on ne samat tutkintonimikkeet tai hyvin vastaavanlaiset tutkintonimikkeet kummassakin. Siinä on taustalla tämmöinen pedagoginen ajatus, että perustutkinto olisi enemmän niin kuin työntekijätason tutkinto. Eli se antaisi valmiudet työntekijänä toimia kalatalousalalla. Sen sijaan ammattitutkinto tai ammattitutkinnon suorittanut, niin hänellä olisi yrittäjävalmiudet siinä alalla toimimiseen. Tämä on semmoinen yksi perusjako, mikä vähän erottaa näitä tutkintoja. Tietenkin tuossa näkyy tuo tutkinnon kesto, eli 3 vuotta tai 1,5 vuotta, jonkun verran merkittävä. Mutta ehkä suurin ero näissä on sisällöllisesti ja toteutustavaltaan tuo, että perustutkinnossa
mä oon kirjoittanut tuohon selvästi väärin, mutta suuntautuminen eli tarkoittaa tuolla opintojen aikana, toki voi siinä hakuvaiheessakin jo suuntautua, mutta suuntautuminen jo hakuvaiheessa tai opintojen aikana, mutta ammattitutkinnossa sitten se suuntautuminen tapahtuu jo siinä vaiheessa, kun koulutukseen hakeutuu. Eli tuossa lapsuksissaan on näköjään laittanut juuri väärinpäin, niin kuin pitäisi olla. Ja perustutkinto sitten on luonteeltaan semmoinen, että se on tosi laaja-alainen, eli siellä käydään kaikkia näitä tutkinnon osia, mitä kohta käydään läpi. Niin sen vuoksi sitä on hankala suorittaa oppisopimuksella. Sen sijaan ammattitutkintoa pystyy helpommin tekemään oppisopimuksella. Kummastakin on mahdollista suorittaa osatutkintoja, ja perustutkinnossa sitten ehkä voi ajatella, että mieluummin tämmöinen kaksoistutkintoajatus sopisi. Ja mitä siellä nyt on näitä sisältöjä, niin nämähän aika pitkälle matkii sitä, että mitä ne oli ne ammattinimikkeet siinä tai tutkintonimikkeet. Ja näistä käydään jokaista nopeasti läpi, sen verran kun aika riittää. Mutta koulutusmuoto on meillä semmoinen, että perustutkinnossa meillä menee koko ajan lähiopetus, mutta sen lisäksi on tietenkin itsenäistä ja ohjattua etäopiskelua sekä verkko-opetusta. Eli niin sanottua monimuoto-opiskelua. Meidän lukuvuosi perustutkintolaisilla alkaa yleensä tällä kalan tutkimuksella. Se virallinen nimi on tuommoinen vesi- ja kalatutkimustiedon kerääminen ja hyödyntäminen. Eli avovesiaikana maastossa kerätään erilaisia näytteitä, vesi- tai kalanäytteitä, ja talvella sitten laboratoriossa niitä käsitellään. Eli sitä aineistoa kerätään erilaisilla koekalastuksilla ja yleensä niistä kaloista otetaan jonkinlaisia mittapituus, suomunäytteitä ja niitä kirjataan siellä maastossa ja sitten ne käsitellään laboratoriossa ne näytteet. Siinä esimerkiksi sähkökoekalastamalla saatua harjusta mitataan ja siitä otetaan mittatiedot ja painotiedot ja palautetaan sitten vesistöön. Sitten tähän kuuluu kalavesien hoitoa, sen teoriaa, mutta jos täältä pitäisi joku yhtymäkohta hakea johonkin vaikka peruskouluun tai muuhun koulutusmaailmaan, niin tämä on varmaan lähimpänä biologian opiskelua. Työpaikkoja, luonnonvarakeskus, erilaiset yhdistykset, vesi- ja kalatutkimusalan yritykset, hankkeet tai projektit ja ELY-keskus. Ja tätä osaamista voi syventää valinnaisissa opinnoissa ja erikoisammattitutkinnossa, mutta ei ole ammattitutkinnossa mahdollista eikä myöskään ole suuntautumisvaihtoa tällä hetkellä. Ehkä tulevaisuudessa on. No, sitten kalanviljely tulee oikeastaan siinä vuosikellossa seuraavana, eli mennään työharjoitteluun. Meillä koulussa ei ole tähän oppimisympäristöä. Kalanviljely tarkoittaa kalojen kasvattamista, siihen liittyen ruokintaa, kalojen lypsyä, märien haudontaa, rokotuksia ynnä muuta. Eli tältä osin kaikki opiskelijat on pakollisia käymään työharjoittelussa. Ja tietenkin työpaikkoja on kalanviljelyalan yritykset. Ja tästä löytyy suuntautumisvaihtoehto, joka on kalanviljelijä, ja se tarkoittaa sitten tietenkin lisää työssäoppimista. Ja ammattitutkinnossa edelleen voi syventyä sitten enempi siihen vesiviljelyyn. Ja tässä kuvassa on juuri tämmöinen lypsytoimenpide menossa, eli siinä siikaa lypsetään ja siellä takana näkyy sitten haudontasuppiloita, missä sitä mätiä sitten haudotaan. Ja siinä on bakteerinäytteen ottaminen ilmeisesti lohenpoikasesta. Kalastus- ja pyydysrakentaminen on meillä isoin tutkinnon osa ja merkittävin osa tätä tutkintoa. Sitä tehdään avovesiaikana vesillä ja talvella tietenkin jäällä. Ja pyydysrakennusta täällä talvella hallissa tehdään. Kalastusmenetelmiin kuuluu vapaakalastus ja pyydyskalastusmenetelmät eri muodoissaan. Tästä ei kauheasti ole teoriaa, mutta joltakin osin, mikä liittyy esimerkiksi vesillä liikkumiseen ja sen teoriaan ja turvallisuuteen, niin semmoista teoriaa esimerkiksi on.
Jos tästä haluaa syventyä tai suuntautua, niin on tietenkin se kaupallinen kalastaja ja useimmiten ovat itsenäisiä yrittäjiä, mutta semmoinen uusi virtaus on vähän meneillä, että myös työntekijöitä haetaan kaupalliseen kalastukseen. Ja ammattitutkinnosta löytyy vielä mahdollisuus syventyä tässä kaupallisessa kalastuksessa. Siinä on opiskelijat talvisessa nuotanveossa. Siinä on taas opintomatkalta kuva. Me ollaan yleensä joka syksy, nyt tietenkin korona-aikana oli vähän haasteellista, toissa syksynä kyllä käytiin Norjassa tekemässä semmoinen lyhyehkö vaellus opiskelijoiden kanssa viikon mittainen. Ja tässä on Norjassa. Norjassa on käyty ainakin 3 kertaa meidän koulutuksen historiassa. Pitäpäs tästä vähän sitten kiiruhtaa. Verkkokalastusta tietenkin kuuluu. Kalanjalostus on meillä yksi keskeinen tutkinnon osa, ja siihen tietenkin kuuluu kaikki se kalan käsittely, perkaaminen, fileointi, pakkaaminen ja ruoanvalmistus, joka voi olla esimerkiksi savustamista, ja siihen liittyen tietenkin se myynti- ja asiakaspalvelu. Tästä meillä löytyy koulussa nykyaikainen ja hyvä oppimisympäristö, tämän voi suorittaa kaikki tähän liittyvät niin meillä koulussa. Työpaikkoja on tietenkin kalanjalostusyritykset ja omat yritykset, mitä perustetaan. Ja siitä löytyy suuntautumisvaihtoehtona tuo kalanjalostaja tai sitten edelleen ammattitutkinnossa vielä kalanjalostajaksi. Ja kalastuksen ohjaaja eli kalastusmatkailu, Ilkka tästä kertoo sitten tarkemmin tästä kalastusmatkailusta siellä ammattitutkinnossa, mutta tässä perustutkinnon puolella niin se sisältö on käytännössä tätä vapaa-ajan kalastusta, sen menetelmiä, asiakaspalveluja, erätaitoja, eräruokaa. Ja opetus tapahtuu maastossa ja työharjoittelussa. Mutta tässä ei sitten niin paljon ole sitä yrityspuolen osaamista. Työpaikkoja, kalastusmatkailuyritykset, kalastusvälinekauppa tai jonkinlaiset projektit ja hankkeet. Ja voi sitten syventää sitä osaamista siinä ammattitutkinnossa kalastusoppaaksi. Siinä on yhden opiskelijan viimeisenä koulupäivänä saama lohi tuosta Tornionjoelta. Ja siinä on sitten vähän kalafileontia ja palastelua maasto-olosuhteissa, eli sitä ruoanvalmistusta maastossa. Ja tietenkin keskeinen osa nykypäivän vapaa-ajan kalastusta on tämä veneelektroniikka, kaikuluotaimet, niiden käyttö. Ja valinnaisia löytyy semmoisia, jotka tukee vähän vaihtelevasti tuota sitä omaa suuntautumista, eli tuohon vesistöjen hoitoon, vesistötutkimuksen näytteenottoon on mahdollista siihen valita suuntautumisia, tai tuo kalastusvälinekauppa, joka tuolla jo vähän niin kuin vilahtikin, tai eräopastus- ja maastoruoka juttuja, yritysopintoja tai toisesta perustutkinnosta tai sitten ammattitutkinnosta tai lukio-opintoja. Kenelle koulutus soveltuu? Ilkka voi tähän vielä sanoa omat näkemyksensä. Meillä on kyllä koko Suomen kansanosa jotenkin edustettuna täällä, että ihan kaikenlaisia. Jos joku yhteinen nimittävä tekijä, niin yleensä ollaan kiinnostuneita kaloista ja kalastuksesta, mutta ei tarvitse olla, eli joku opiskelija on semmoinen, että se on vaan keksinyt sen, että no mennäänpäs opiskelemaan tuota ja on sitten tykännyt, että se ei ole mikään ehto. Eli täältä löytyy, niin kuin yritin sitä tuoda esille, niin löytyy niin monenlaisia tehtäviä ja tutkinnostakin löytyy niin monenlaisia osa-alueita, että löytyy sisätyöntekijälle hommia ja ulkotyöntekijälle ja löytyy vaativaa ja helpompaa ja on etenemismahdollisuuksia tai voi pysyä sitten yksinkertaisimmissa töissä. Yhteishaku löytyy tietenkin, mutta korostaisin, että meillä on tuo jatkuva haku ja se on tällä hetkellä meidän ykköshakukanava. Eli ei muuta kuin nettisivuilta vain hakupapereita sisään. Kiitoksia ja Ilkka pääsee siitä melkein aikataulussa jatkamaan.
No niin, mahtavaa täsmällisyyttä, Petteri. 15.16 on minun kello. Ilmeisesti mulla on nyt toinen vartti noin about aikaa. Sanokaa, korjatkaa, jos on väärässä. Ja terveisiä kyllä. Muoniosta täältä Tunturi-Lapista. Lunta satelee tällä hetkellä ja pilkkimisen aika alkaa kohta puoli olla meillä pikkuhiljaa käsillä ja kesäkin siellä jo tulee, mikä aina kalamiehen sitten se vuoden huippentuma. Meillä tosiaan täällä Tunturi-Lapissa on tämä kalastusoppaan ammattitutkinto tai kalatalouden ammattitutkinto, mutta kalastusopastuksen osaamisala, mitä toteutetaan. Ja jos lähdetään siitä liikkeelle, että kenelle tämmöinen tutkinto nyt sitten olisi tarkoitettu tai mahdollisesti sopiva, niin voidaan sanoa, että ihmiset, jotka ehkä toimii jo matkailualalla tai ihmiset, joilla on vankka harrastustausta kalastuksesta, toisin sanoen ihmiset, joilla on jo semmoista kokemusta kautta näkemystä tähän kalastamiseen itsessään tai ehkä sitten tähän matkailun opastamisen toimialaan, niin he on tämmöisiä erittäin potentiaalisia opiskelijoita, jotka varmaan sitten tästä voisi tulla saamaan niitä lisäantia edelleenkin syventävää osaamista omaa ammattiinsa. Totta kai sitten ne, jotka on mahdollista toimia jo kalastusoppaana tai muuten on kiinnostunut retkeilystä ja luonnossa liikkumisesta. Voin näyttää näitä meidän tutkinnon osia, mitä tässä on. Jos meille jää loppuun aikaa, en ehkä lähtisi niiden kanssa nyt ekana liikkeelle. Ennemmin ajattelin, että lähtisin liikkeelle, että mitä tämä meidän opiskelijavuosi pitää sisällään. Ja siihen liittyen tähän jaan nyt sitten jonkunmoisen esityksen, kunhan sen saan auki, ihan pieni hetki. Pitäisi alkaa aukeamaan sinne pikkuhiljaa. Testataan, miten vikkeliä nämä linjat on meillä täällä pohjoisessa tätä nykyä. Nyt on minulla auki siinä tämmöinen kuva, missä kalastusopas istuskelee joen törmällä ja kattelee alaspäin. Eli tätähän se parhaimmillaan on se kalastusoppaan työ. Ollaan ryhmän kanssa maastossa ja saadaan itse nauttia sitten luonnosta ja luonnossa tekemisestä ja olla ehkä semmoisessa ympäristössä, mikä on itsellekin se monelle se semmoinen akkujen lataaja. Meidän tutkinnosta 150 osaamispistettä on kalastusoppaan ammattitutkinnon laajuus. Ja seuraava kurssi on alkamassa elokuussa 29.8. Ja kurssin pituus on tuommoinen vähän reilu vuosi, vähän alle puolitoista vuotta. Eli vuoden 2023 marraskuun lopussa sitten valmistuu, jos menee tämän peruskaavan kautta opinnot läpi. Ja koulutus tapahtuu monimuotokoulutuksena. Toisin sanoen siinä on lähiopetusta, on verkko-opetusta ja sitten on tätä omaehtoista tekemistä vielä jonkun verran. Työelämässä oppiminen kuuluu myös tähän. Se ei meillä ammattitutkinnossa ole pakollista, mutta erittäin hyvä juttu ja lämpimästi suositeltava asia. Missä me puuhataan? Me puuhataan täällä Tunturi-Lapin alueella. Voisi ehkä laajentaa, että Pohjois-Kalotin alueella, eli läntinen Suomen Lappi, Norjan sekä Ruotsin puolen Lappi on ne alueet, missä me toimitaan. Ja missä me näitä meidän retkiä ja koulutussisältöjä sitten järjestetään. Koulutuksen kulku elokuussa, kun aloitetaan opiskelut, niin silloin on vielä avovesikausi menossa ja päästään tietenkin tuonne luonnon helmaan heti saman tien. Ja me aloitetaan se silleen mukavasti, aika ehkä lepposastikin, perhokalastuksella. Ja perhokalastus on tämmöinen osalle valtavan niin kuin osa on intohimoisia harrastajia jo meidän koulutukseen tulijoista, mutta ei suurin osa. Aika suuri osa on kuitenkin semmoisia, jotka ei ole mitenkään hirveän paljon tähän lajiin perehtynyt. Ja me opetellaan ihan perhokalastuksen perusteita ja siitä mennään sitten perhokalastuksen NS-alalajeihin. Ja meillä on pääpointti opinnoissa se, että opitaan opastamaan, ei pelkästään itse kalastamaan,
vaan opitaan myös opastamaan. Eli sen sanoo meidän tämä tutkinnon nimikin jo, tai tämän osaamisalan nimi, eli kalastusopastuksen osaamisalaston kyse. Ja me sidotaan perhoja ja meillä on vesistöpelastusta siinä avovesikauden aikana ja sitten on kala elinympäristöjen hoitoa virtavesissä. Eli ollaan Metsähallituksen kanssa mukana jossakin todellisessa virtavesien kunnostusoperaatiossa ja siellä sitten kädet virtavedessä, ei kädet savessa, vaan kädet virtavedessä mukana tekemässä asioita. Marras-joulukuussa meidän korkeudella tulee jäät. Ne voi tulla jo lokakuussa ja silloin me otetaan tämmöiset lainausmerkeissä tylsemmät asiat. Meidän alalla opiskelijat jotkut voi kokea, tai monet on ihmisiä, jotka tykkää tehdä ja olla luonnon helmassa, mutta silloin kun me halutaan ammattilaisia olla, niin meillä on tietyt velvoitteet ja velvoitteisiin kuuluu muun muassa erilaisia korttikoulutuksia, joita meidän koulutuksessa on matkailun turvallisuuspassi, ensiapukoulutukset EA2 tasolle, hygieniapassi, anniskelupassi ja sitten siihen kuuluu myös tämmöinen vuokraveneen kuljettajan tutkinto, mikä tulee kylläkin ohjelmassa vasta keväällä. Meillä on tässä pimeämpänä vuoden aikana tuotteistamista ja markkinointia meidän opinnoissa. On toki myös sitä maastotouhua, eli meillä on talvikalastusta, missä käydään sitten sekä niin sanottu aktiivipyytämistä että tämmöisiä seisovia pyydyksiä läpi. Ja reissusta voi mainita, että siellä on muun muassa tämmöinen ensijäänpilkki, plus sitten on suuraudun pilkintää tuolla Kilpisjärven alueella. Sitten meillä on myöskin vesi- ja kalabiologia, vesistön tuntemus, kalastohoito, kalaston tutkimus koulutussisältöinä siellä niin sanottuna pimeänä vuoden aikana. No, aurinko sieltä nousee sitten ja tulee takaisin näkyviin tammi-helmikuuhun, kun siirrytään. Ja tammi-helmikuussa me pohditaan opastyötä, käydään niiden opastyöhön ja sen syvimpään olemukseen liittyviä asioita teoreettisella tasolla läpi. Meillä on kalastusoppaa englantia, vierasta kulttuuria, sitten on Metsähallituksen kanssa yhteistyöyrittäjänä toimimista. Metsähallitus toteuttaa meillä tämän kouluttamisen ja sitten me käydään lainsäädäntöön liittyviä asioita, plus me käydään, opetellaan valokuvaamaan tai mietitään, mitä se valokuvaaminen meidän opastyössä ehkä voi olla ja miten sillä voidaan sitten muun muassa saada tämmöistä markkina- tai markkinointiarvoa yritystoimintaan. Sitten kun se aurinko on oikein kunnolla sieltä noussut ja aletaan siirtyä tänne kevätauringon puolelle, niin kuin tänäänkin ollaan ensimmäinen päivä kolmatta jo tultu oman ajattelun mukaan ensimmäiseen tämmöiseen auringon kuukauteen, niin silloin siirrytään vahvasti luonnon helmaan ja silloin meidän ohjelmaan kuuluu muun muassa tunturipilkkimistä. Korona-aikana Enontekiön alueella on toteutettu näin, eli ei ole mennyt Suomen rajojen ulkopuolelle ja meidän tapauksessa se tarkoittaa tuommoista vajaan viikon mittaista kalastusjaksoa sitten tuolla tunturiolosuhteessa ja majoittumista myös tuolla tunturiylängöllä. Se kuuluu mateen pyyntiä tähän talvikalastukseen. Sitten meillä on luonnon tuntemukseen liittyvää koulutusta, käydään läpi kaloihin liittyvää asiaa, plus myös niveljalkaisiin hyönteismaailmaan liittyviin asioihin. Sitten meillä on näyttösuoritusten aika, eli silloin aletaan tekemään näitä näyttöjä, minkä kautta osoitetaan tämä oma osaaminen sitten ammattitutkintokoulutuksissa. Meillä jäät sulaa täällä Tunturilapin alueella yleensä toukokuun loppuun mennessä. Joskus saattaa mennä kesäkuun alkupuolelle Kilpisjärvelle, jos mennään, niin silloinhan siellä on jäät juhannukseen saakka. Tunturiylängöllä saattaa olla jopa heinäkuun puolelle, mutta ajatellaan, että meidän kesä ja aika on kuitenkin tämä kesäkuun elokuun ajanjakso. Se on hyvin tämmöistä aktiivista toiminnan aikaa. Silloin kalastusopas opiskelijat harjoittelee järvikalastusta eri menetelmillä, sekä seisovia pyydyksiä että aktiivipyytämistä, kalan käsittelyä. Meillä on veneilytaitoa sekä järvellä että joki virtaolosuhteissa. Ja sitten meillä on tätä tunturikalastusta, eli käytännössä toteutetaan taas tämmöinen tunturikalastusretki tuolla Enontekiön tunturialueella.
tässä on ehkä enontekijän suurtunturialueella. Sitten meillä on eräruuan valmistusta, villiyrttien hyödyntämistä eräruuanteossa ja lohenkalastusta opiskellaan kesän aikana, plus tehdään näyttösuorituksia. Siitä kun siirrytään syksyyn, syksyllä me jatketaan edelleen tätä järvikalastusosuutta ja muun muassa kalastetaan Metsähallituksen tämmöisen suurkalakohteessa Koutusjärvellä tuolla pellon alueella ja tutustutaan istutuskohdetoimintaan ja niiden erilaisiin tapoihin. Sitten opiskellaan kalastusvälineiden valmistusta, huoltoa jonkun verran ja oikeastaan avovesikausi meillä huippentuu tuohon suurhauen kalastukseen ja hauen kalastuksen opastyöhön. Näyttösuoritukset jatkuu sitten sinne koulutuksen loppuun saakka ja marraskuun 30. päivä olisi se meidän päättäjäistilaisuus tai ainakin se päivä, johon mennessä sitten olisi tarkoitus, että kaikilla on opinnot kasassa. Eli valmistumisajankohta olisi siellä marraskuun lopulla. Minulla on muutama minuutti vielä aikaa ja yhteenveto koulutuksesta, mitä voisin sanoa, niin siinä on nyt nuo ajankohdat edelleenkin, eli elokuun lopussa aloitus ja haku on auki tällä hetkellä. Meillä on jatkuva haku. Lähiopetuspäiviä monimuotokoulutuksessa on vähän riippuu henkilöstä, kuinka on esimerkiksi valmiina olemassa EA-korttia ja muuta mahdollista koulutusta, niin ne vaihtelee siellä 50 ja 65 lähikoulutuspäivän välillä. Työelämässä oppiminen on mahdollista, niin kuin mainitsin, ja meillä on yhteistyöyrityksiä olemassa. He toimii myös kouluttajina meidän koulutuksissa ja sitten he on potentiaalisia harjoittelupaikkoja tai työelämässä oppimispaikkoja plus mahdollisesti jollekin ihan työllistymisenkin paikkoja. Ja näistä voisin mainita sellaisia yrityksiä muun muassa kuin Wildfish Guiding, mikä toimii täällä Muonio-Enontekijö-alueella. Toteuttaa lohenkalastusta ja tunturikalastusta aika monipuolisesti ympäri vuoden erilaisia kalastusopastuksia. Sitten on Elämysvirta, mikä on erikoistunut lohenkalastukseen Muonion alueella. Lapin villikala toimii pellossa, yhdistää ammattikalastusta ja tämmöistä virkistyskalastusta eli kalastusopastusta. Sitten on Kilpissafarit Kilpisjärven alueella, missä he toimii siellä ennen kaikkea kuljetuspalvelijana tuonne tunturialueen pilkkiöille ja siellä sitten heillä on tämmöinen tunturimökki, liikutettava mökkikylä, mikä viedään sinne aina pilkkikaudeksi. Sitten on vielä Fly Ventures Pello, mikä on itse asiassa meidän kalaopasopiskelijoiden perustama yritys pellon alueella ja heillä on siellä sitten ennen kaikkea lohenkalastus plus on kalastusvälineiden valmistamista ja kivijalkamyymälä, minkä he avaa nyt tälle tulevalle kesälle. Kello taitaa olla aika lailla 15.30 ja kiitän ja kumarran ja vielä viimeinen dia, missä näkyy minun yhteystiedot, jos tulee semmoisia potentiaalisia opiskelijoita, joilla olisi kiinnostusta kysyä vaikkapa lisää koulutuksesta. Ja haku on tosiaan auki siellä Lappian koulutuskalenterissa kalatalousalan alla. Kiitoksia. Kiitos paljon Ilkallekin ja täällä kommenttikentässä on tämmöisiä kommentteja kuin, että Petteri ja Ilkan esityksissä on hienosti käytetty valokuvia, konkreettista ja kutsuvaa ja sitten myöskin mielenkiintoisia ja monipuolisia sisältöjä opinnoissa ja olen kyllä itse ihan samaa mieltä, että mahtavasti tuli ja monipuolisesti kyllä uutta tietoa ja kuvat hienosti elävöitti näitä esityksiä. Mikäli tässä vaiheessa osallistujilla ei ole kysyttävää, niin minä kiitän teitä kaikkia alojen esittelijöitä ja myöskin teitä osallistujia, että olitte tässä safaarissa mukana. Tallenne löytyy tosiaan tästä myöhemmin sitten meidän tapahtumasivulta. Ja ensi viikolla meillä ei ole sitten safaria,
mutta sitten seuraavan kerran koulutusalasafarien merkeissä tavataan 15.3. Silloin meillä on pintakäsittelyala ja puuteollisuuden koulutus esittelyssä, niin tervetuloa silloin ja voitte kertoa myöskin ystäville ja tuttaville ja kollegoille tästä mahdollisuudesta. Minun puolesta ja järjestäjien puolesta oikein mukavaa päivänjatkoa ja heippa! Heippa. Kiitos. Hei. Kiitos.